tähän tullaan sitten minun, tässä minun tuleva pojani hoitotaso. Sinä et ole kylläkään minun poika. Etkä ole tuleva poika. Tämä ei ole sinua. Se ei ole sinua. Tässä se sitten on. Näin. Tässä se oli. Tästä vaihtaa se vaippa. No niin, nyt vaihtaa tuosta ja pistää. Joo, niin. No vää. Joo. Heittää tuosta ja... Oi. Tuosta otetta. Kahtokkaa ihmiset tätä luonnon näkyä. Ottakkeenhan kun minä zoomaan teille. Katsokaa. Ai mikään. Katsokaapa kun tuo aurinko oikein tuohon veen pintaan ottaa. Joutsen parvi. Katsokaa. No terve! Ottako te lähdössä tuonne talviteloille jo? Talviteloille lähdössä porukalla. Niin. Varokkei, siinä on suurhaaki tässä. Perkele, tuossa niemennokassa on mulla kesällä kiinni, niin... Siinä on hirveä haaki, niin varokkei, saatana, se saattaa juntata kuule. Hirveä kokoinen haaki on. Tulkkee pois, minä en kerkiä tästä pelastamaan teitä, jos se hyökkää. No on mulla tuossa vene kyllä, että kyllä minä tästä saatan keritä. Ei vittu, nyt enää tulloo tänne. Kato ku joutseni. Joo, tuossa on nyt tutkinut vähän tuon uuden GoPro-speksen ja tarkemmin, niin siinä on sitten kuvaa vakkan kanssa. Mutta minä en tiedä, onko sitä hyötyä, että muuttaako se sitten sen kuvan semmosesta, niin kuin jos kävelee, vaikka että jos kävely on semmoista luonnollista, niin muuttaako se sitten semmosessa, monessa on sillä, että jos se kuvaa vakkaa, tai mitä kamerata on, missä on kuvaa vakkaa, niin se muuttuu semmoisessa vähän epäluonnollisesti. Mutta sua nähdään. Mutta parasto, mutta se iän komento on siinä, niin kuin se äänikomento on hyvä. Hyvä, koska nyt tässäkin, kun minä kumpuan tällä GoProlla, niin nyt minun pitää sanoa vaan sitten, että stop, GoPro, stop, rekordi. Tai no, varmaan vähän harjoittelua vaatti sillä minun englannilla, mutta kyllä se saa sillä toimimaan. Ja niin se on kätevä sitten, kun se on nyt kuin kalassakin on, kun se on piässä. Niin sanot vaan sille, että aloita kuvuominen tai lopeta kuvuominen. Ja se antaa se iäni merkki, että sinä tiedät sitten, kun se piippaa, että nyt se lähti kuvuomaan ja sitten kun lopettaa, niin piippaas kuuluu, että nyt se sammuu, niin ei tarvii sen kummasemmin siltä piästä ruveta sitä irrottamaan ja tutkimaan, että kuvuuko se vai eikö se kuvuu. Niin se on minusta ihan hyvä toiminto siinä. Ja sitten se takanäyttö on kanssa, että siinä on se takanäyttö, kosketusnäyttö ja pitää sitten siitä tehdä semmoinen tarkempi esittely, missä niitä käy läpi vähän ja näin poispäin. Sitten on minä en nyt tiedä, että tullaanko niistä oikein semmoista hyvää kysymys vastausvideo. Aika vähän on kysymyksiä tullut, että ne on aika paljon semmoista samaan toistoa, että semmoista on kysytty just paljon, että miksi kaikki on nykyään kalastusvideoita, kaikki kalastusvideoita. No. Se on ihan miten kukki näkkö se asia, että ei kyllä läheskään kaikki ole kyllä kalastusvideoita, tai on tässä paljon muutakin. Miksi kaikki on nykyään kalastusvideoita? Miksi sinä et tee enää muita videoita? Miksi kaikki on vain kalastusvideoita? Ja kaikki mukaan. Miksi kaikki on nykyään kalastusvideoita?
miksi kaikki on, ei ole mitään muuta. Miksi sinä tilaat netistä tavaraa? Ja sitten yksi kanssa on semmoinen kysymys, mitä kysytään, niin kuin nyt tähän kysymys vastaus videoon liittyen kanssa, niin mistä sinä saat rahaa? Ja minä käyn töissä. Ja siihen pialehän pystyy kanssa tekemään, eihän se sitä tarkoittaa, että siihen pialeen ei pysty tekemään mitään pikku bisnestä. Minähän voi olla vaikka lestin heittäjä. Eihän sitä tiedä. Minä otan lestiä heittäville illalle. Lestin heittäjä on kaikkien ystävä. Tiesittekö sen? Se on ihmiset, hei hei, en mä jaksa enää puhua. Hei.